Nämä Turun kauppatorin kaivaukset ovat merkityksellisiä kolmesta syystä. Ensimmäinen syy on tieteellinen. Nämä ovat hyvin laajat kaupunkiarkeologiset kaivaukset keskiaikaisen Turun ulkopuolella. Ensimmäisen asetuksen ajatellaan tänne tulleen 1600-luvulla. Ja näin näiden kaivosten avulla päästään seuraamaan, kuinka kaupunki on kehittynyt ja kasvanut uudella ajalla. Ja tieteellisesti näitä kaivauksia johtaa kaivosjohtaja Kari Uotila, joka on myös rakennusarkeologian dosentti Turun yliopistossa. Toinen syy, minkä takia nämä kaivaukset ovat merkittäviä, liittyy opiskelijoihin, arkeologian opiskelijoihin. Sillä kaupunkikaivaukset tarjoavat erittäin kiinnostavan opetuskokemuksen, kokemusta kaivaustyöstä ja samalla tietysti kesätyöpaikan. Kolmas syy, minkä takia nämä kaivaukset ovat merkittäviä, liittyy turkulaisuuteen. Turku, Suomen vanhempana kaupunkina, on aina ollut hyvin tietoinen iästään, historiastaan. Ja tällä kauppatorilla ihmiset pääsevät näkemään konkreettisesti, miten vanha kaupunki on, miten täällä on eletty ennen ja kuinka tämä vanha kaupunki on edelleen katujen alla olemassa.